Tervehdys. Tänään mä olenkin sitten täällä Puumalassa ja tänään on tosiaan tarkoitus tehdä tällainen puolukka metsäretki ja lähdetpä sinäkin katsomaan, minkälaista tämä luonnossa liikkuminen täällä Saimaan rannalla Puumalassa on ja löytyykö täältä yleensä puolukoita. Uskoisin kyllä, että tässä kun kuljetaan semmoinen muutama tunti täällä metsässä, niin varsin hyvästä perusharjoittelusta se tulee olemaan. Ja niin kuin näet, niin tässä mulla on tyhjä ämpäri ja sitten on tää poimuri. Ja nyt sitten tarkoitus on lähteä tosiaan tonne saareen ja metsään katsomaan sieltä, että miten sais ton ämpärin täyteen puolukoita vai tulenko sieltä sitten tyhjin käsin pois. Nyt mä olen sitten päässyt rantautumaan tänne saareen ja täytyy tästä lähteä katsomaan, että löytyykö täältä todellakin niitä puolukoita niin kuin edellisinä vuosina täältä on löytynyt. Tää luonnossa liikkuminen on ihan hyvää liikuntaa ja tässä kun muutaman tunnin täällä etsii marjoja, niin kyllä täältä varmasti semmoinen hyvä peruskuntoharjoittelu tulee, mutta normaalisti tässä kohtaa on ollut syksyisin silloin kun puolukoita on ollut, niin tässä on ollut puolukkaa varsin paljon, mutta nyt kun tässäkin katsoo, niin eipä täältä juuri puolukkaa näytä löytyvän. Täällä kuljetaan sitä reittiä, missä aikaisemmin on ollut puolukoita, mutta ei täällä nyt niin hirveästi kyllä niitä näytä olevan. Ainoa saalis, mikä tällä hetkellä on, niin on täällä ämpärin pohjalla näyttää olevan tällainen hämähäkki. Olikohan tää nyt hukkareissu tänne saareen? Tällaisia pieniä ryppäitä täältä saattaa löytyä, mutta kyllä tämä saari tällä kertaa näyttää, että tänne ei ole puolukkaa tullut. Että tällainen saalis me saatiin sitten saaresta. Eipä ole paljon marjoja, enemmänkin näyttää olevan tuossa roskaa joukossa. Jaha, ja nyt tää saari jää taakse ja tosiaan se oli aikamoinen pettymys meille tää saari. Usein täällä saaressa on ollut aika paljon näitä puolukoita, mutta nytpä on sellainen tilanne, että tää olikin kaikkein huonoin paikka tänä vuonna, missä sitä puolukkaa löytää. Mutta tällaista tää on. Marjavuodet eivät ole samanlaisia kaikki keskenään. Ei varmaankaan. Nyt on toi saari käyty katsomassa ja sieltä tosiaan ei löytynyt puolukoita. Ja se on aina ollut semmoinen paikka tässä mökillä, tällä mökillä, kun ollaan käyty, että sieltä on löytynyt, jos ei mistään muualta. Mutta nyt varmaan ei anneta periksi, vaan lähdetään katsomaan, mistä lisää löytyisi puolukoita, puolukkamestoja. Sen mä tiedän ainakin, että tuossa semmoinen 5 kilometriä tästä, saattaa olla pikkasen enemmänkin, on semmoinen kangasmaasto. Ja sieltä kangasmaaston alueelta, niin on myöskin löytynyt, muun muassa viime vuonna löytyi ihan kivasti puolukkaa. Me lähdetään katsomaan sinne sitten. Ei muuta kuin laitetaan ämpärit tonne autoon ja poimuri. Nyt tosiaan kello lähestyy puolta päivää jo, että tää aamupäivä on kulunut tässä vähän haahuillessa ja etsiessä marjoja, mutta nyt lähdetään sitä autolla katsomaan vähän kauempaa vielä. Nyt tultiin tänne paikalle, joka on semmoinen 5 kilometriä tuosta mökistä ja tuossa nyt toi tie menee aika vierestä, mutta kyllä täältä niinku saattaa löytyäkin marjaa, kun katsotaan tuonne maahan. Saapa nähdä, miten meidän käy. Nää näyttää vähän raaalta. Kyllä
Kyllä täältä tosiaan löytyy marjoja. Tää olikin aika hyvä mesta, mutta on täällä muitakin poimijoita sitten. Nyt on sitten tämä puolukkaretki lopullisesti takana ja täytyy kyllä katsoa, että tämän päivän saalis tässä toisessa paikassa oli varsin hyvä. Eli tässä mulla on nyt 2 ämpärillistä puolukkaa, eli tällainen saalis tällä kertaa täältä tuli. Tämä oli aika hyvä paikka ja ei tässä nyt kauhean kauaa mennyt, mutta kyllä tässä joutui aika lailla myöskin kävelemään ja noukkimaan puolukoita, eli liikuntaahan tässä tuli saatua. Näihin puolukkaisiin tunnelmiin täältä Puumalasta tällä kertaa. Ensi viikolla on sitten taas uudet aiheet, uudet videot. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla.